Hei! Mitä mä tein? Mitä mä tein? No, sä aloitit jo juoksemassa sen paikkaan. Haluatko sinäkin, että tämä on sinun mission? Haluan! Tää on mun Mega Mission! What the flats? Hienoa, Mörry! Mä oon niin vahvaa! Ruhahahaha! Mutta nyt, kun tämä on niin haastavaa, meidän on pakko, no sinun on pakko, kun minähän täällä pelaan CS, niin sinun on pakko tehdä kaikki työni. Miksi? Oletko niin laiska, että koko ajan vaan pelaat ja pelaat ja pelaat? No mitäs luulet? Olen sanaton! Okei. Muista, Herkules on tämän homman tehnyt. Ja muistat, kai minne sinun pitää se viedä. Pizzerialleko? Ei! Meidän vieressä on kyllä pizzeria, mutta voit se tuoda se jotenkin baarille vaikka. Joo. Mission passed! Hienoa, Mörry, sinä teit sen, vaikka se vihdoinkin. Ai ja, nyt minun pitää vaan mennä kotiin. Ai niin joo, Mörry. Tehtäisikö myös video tuosta Sly 2:sta? Eikö tämä mukaan ole Sly 2? Ei kun Sly 3:sta! Ei jaksa. Nytte. Minun pitää muutenkin mennä pizzeriaan, kuten lupasit. Okei. Hei, tehdäänkö huomenna se? Paikkaa. Onko? No niin, nyt minä hakkaantuu.
Seis! No niin, nyt mä oon täällä Meri on taas innossa tehtävistä, mutta slankin tehtäviä täällä on, mutta minunko? Entä Ventlin, saanko minä pelata CS-sää? Hei, mitä sinä puhut minun tilaltani? En tiedä. No niin, mulla on. Saanko minä tehdä jotain? Minä teen, minun vuoroni. Minä teen. Minä. No niin, Sly. Nyt mä laitan sulle hienompaa musiikkia. No niin, laita jotakin hyvää, eikä koko ajan niitä erejä. Ok, laitetaan sitten eri. Säkki täyteen rommia, lava täydeltä kauniita naisia. Tytöt ottaa kun mä ohjaan, mun rekkaa. Lähes seuraa letkaa, kohti rantaa voi. Mitä bakkanaalee, ketä täydä ihmisiä voi. Niitä karnevaali, nyt saa juhli. Ollut tänään ja huomenna jämsä, me ei levätä 2 päivään. Vielä jaksaa vääntää. Sä nousit rekka. Onko hyvä laulu? En tiedä, ehkä vähän. Mä pistin laidat kiinni. Sit me mentiin keskustaan ja siellä reivattiin. Kyllä me reivattiin. Sä nousit rekkaan. Mä pistin laidat kiinni. Sit me mentiin keskustaan ja siellä reivattiin. Kyllä me reivattiin. Mä painan torveen, mopoautot tulee kylkeen. Kilastuskossa päälle kai. Vittu mitä päskää. Mitä mä täällä teen? No niin, mulla on sulle tärkeä asia, joka on huono tiedotus myös. Että mä unohdin ton sun muistikortin tonne. Minne? Siis kerro heti! Mulla ei ole aikaa tässä hitoon. No mä unohdin sen tuonne kauppaan ja joku on nyt pöllännyt sen ja siellä on Karmelitaasta kuvia. Älä tuli sinun No oikeastaan joku katsoo niitä juuri, niin sain tiedon, että joku saa 50 eurolla. Mitä? Mitä Mitä saa 50 euroa? Sinun muistitikkusi. Ei hele! Missä sinä vittu? Sorry.